Joo, niin hyvää huomenta vaan, niin nyt se olisi lauantai-aamu tässä sitten käynnissä tässä ja tulin vähän vessaan ja tästä sitten polkastaan toi lauantai-aamu tästä polkastaan käyntiin, eli hyvää aamua, vaan kello on 5 aamulla vasta. Tuntuu, että ei ole paljon nukkunut, tuntuu, että on herännyt niin kuin normaaliin viikkoaamuun. Tälläin näin, että ei pitkään aikaan näin lauantaina niin kuin herännyt tälläin näin aamusta, näin pirun aikaisin aamusta. Että on niin kuin tosi niin kuin jännää herätä näin aamusta. Joo, jännää tällä herätä näin aamusta. Niin. Joo. Mä tästä nousen kohta tästä veskistä ja joo, niin tällaista. Niin. Pidetään se, kun tässä Samsungissa on se hyvä puoli, että mä katson sen täältä. Joo, pidetään se hetken pauselle video ja mä jatkan taas kohta tästä. Eli. Noniin. Joo, mä pistin pauselle, että tuolla onko tässä on hyvä toiminto, että videon pystyy pausettaa. Ja tuossa mun edellisessä videokamerassa ei pysty mitään tekemään, joutuu videon katkaisemaan, että tää on niin hyvä homma toi, että jos video on kesken, niin sä voit laittaa pauselle ja jatkaa hienosti, jos tulee joku kohta, että nyt on pakko laittaa se. Eikä video tarvi keskeyttää, niin se on hyvä toiminto. Se on hyvä toiminto se on, mutta siitä mä tykkään. Niin. Joo, niin. Joo, niin mä jatkan tästä ja tämmöstä, eli aletaan jatkaa tästä kohta sitten taas, eli pitääkö sinne katselee hetkeksi vai annetaanko pause, että annetaan nyt hetken siinä katsoa sinne, että mä pesäsin käsiä vähän. Nää piti pausettaa nyt. No moi, kyllä. Leikataan vähän sitten pois tossa. Kun jos editoidaan, niin sitten voidaan niitä osia heittää roskiin, mutta no. Kyllä se tästä. Tästä lähtee lauantai tulille sitten. Joo. Pimeämpää, eli tässä ei ole sitä mitään taskulamppua. Noin saatiin toi valokin päälle. On toikin parempana, nyt se ei oikein tarkenna vielä, mutta joo. Eli joo, eli näihin. Tässä se purkaistaan lauantai aamu tulille, että tästä toi tietokonekki tosta. Noin, että joo. Mä pistän tosta tietokoneen tulille ja täytyy vähän sitä ottaa vähän pölykuiskalla tuosta pölyjä pois, siinä on hirveästi pölyä, niin ei tässä mulla muuta, niin tästä se lähtee näihin kuviin ja
tunnelmiin. Ja hyvää muuten aamua vaan kaikille aamuvirkuille, jotka nousee näin aikaisin tai jotka nukkuu, kun saa nukkua, mutta minä en nyt saa nukkua hirveästi, kun on menoa näin lauantaina. Pitkästä aikaa lauantaina on jotain menoa, mutta joo, eli näin kuin näin tunnelmiin. Tää.